Tervetuloa seuraamaan uutta RL Craft. Viimeksi meidät tuhottiin. Meitä satutettiin. Siis mä en enää tiedä. Pystynkö mä tähän? En yhtään tiedä. I am the God Boy. Mulle ei avota päätä. Se opittiin tässä juuri äsken. Kyllä. Meillä oli silloin joskus niin hyvä tuuri näitä flinttejä, eipä oo enää. Silloin oli niin hyvä aika, kun meillä oli niin hyvä tuuri. Tehdään puuta, niin hyvää puuta. Tää on työmaa. Tää nyt meni ihan päin hemmettiä tää. Eikä tullu edes täkkiä sitä. Ihan vaan fakta. Et mitä hemmet? Jakannu. Vähän kakkonen peli nyt. Nyt on vähän kakkonen peli. Tää on hyvä siitä, että tässä pystyy tekemään niinkun eri kivilajeista. Hakun. Which is Varanas. Thing, yes. Asure Vispi, teet on vaarallisia. Grake, Grake kuoli. Selvästi huomattaa, että me ollaan ihan eri kaliberi. Nää pallottelee. Ne on ihan sekasi. Ei täällä pallotteluun aika. Mä en pysty avaa ovea, kun mä oon autistin. Mä niinku ajattelin etsiä itselleni uuden kotipaikka, koska tämmönen luolahan ei oo mikään hyvä paikka olla. Ja kun mä lähden etsiä sitä, niin mä en todellakaan ota näitä tämmötteitä mukaan. Pandaket nyt voi, jos mä selviydynkin. Niin siis. Jos selviydyn. Mutta nytten. Meidän Taru Sormusten herran musiikin pitäis alkaa soimaan, kun me lähdetään. Mitä hel? Nymfi, missä sä oot? Tuu revaa, bro. Bro, tuu revaa. Meidän veli Nymf on kadonnut. Mikä nyt ei oo hyvä juttu. Meidän ainut tapa full HP:si. Mun ainut kaveri tässä maailmassa on kadonnut. Katsokaa! Reijarune Forest. Me löydettiin Weishrine. Ja me löysin uuden kotipaikan. Tää on selvästikin semmonen maasto, mihin meikäläinen kuuluu. Katsokaa. On tää niin epic. Täällä kun vielä löytyisi jotain rakennuksia, niin ei tarvitse rakentaa omaa taloa. Mikä tämä on? Mä en tiedä. En kai jo ottaa selvää, koska pimeä tulee. Kiva. Mä rakennan sinne Weishrinen luo kodin. Joka nyt kuulostaa aika hyvältä paikalta. Terve järki sille. Siinähän on tota. Se on taas semmonen kala ulkona. Tai mitä ne onkaan, on ne jotain kaloja varmaan.
voit nukkua vain öisin. Catherine 4. Oi, meillä on nyt Catherine 4. Mitä Sagiditistä seuraa? Meidän täytyy mininkiin ilmeisesti laittaa taika, farminki, buildingi. Laitetaan buildingiin pari pistettä. Voit nukkua vain öisin. Mut meillä olisi nytten tarkoituksena mennä rakentamaan koti siihen Veisrinen lähelle. Sehän on niinku turvallisin paikka. Siinä ei ole lohikäärmeitä, siellä ei ole. Se on niinku ihan paras paikka. Tuo lukeekin Activated Veistone, Rei Airune. Mikä olikaan. Kiva. Taisin ottaa liikaa tavaraa. Se ei haittaa. Anna mulle vähän näköä. Noni. Nytten mennään rakentamaan mulle uusi koti. Kuten huomaatte, aurinko on. Se on niin hieno. Tää on merkki siitä, että me voidaan selvitä täällä. Ehkä. Tähän tulee mun kaunis kotini. Ja kuten huomaatte, mä vähän nostin näköetäisyyttä. Nostetaanpa lisää. Laitetaan 30 ja katsotaan kuinka kovaa tää rilla on. It was at this moment that he knew. Oh yeah. En tiedä FPSistä sit yhtään. Me nähdään. Tuolla oli se lohikäärme taistelupaikka. Mut sit me huomataan, että tuolla. Oh my god. Zoomi toimii. Ui hitsi, siellä on. Siellä on vaikka mitä hauskaa. Kuten huomaatte, siellä on linnaketta ja siellä on tommonen kylä ja muuten lakaa sit ihan sikana. Tuokin taivaalla. Kun mun 10 FPS näkis se tuolla. On vene. Laiva. Liikkuva linna. Tuohon tulee meidän väliaikainen työpöytä. Otetaan ne uunikin siihen. Nimekkään parempi kombo. Tehdään tähän tämmönen pieni arkku. Siinä muuten näkyy toi bumerangi. Kato, huomaatteko? En tiedä onko siinä kauhean. Ei se kauhean damakea kyllä näyttänyt olevan. Laitetaan tähän nyt kaikki roina vähäksi aikaa, ennen kuin mä pystyn rakentamaan mun kunnon talo. Tässä on ennen ollut joku talo. Koska me ei voida tuhota sitä tolleen vaan, niin me joudutaan rakentaa tähän uusi talo. Tiedättekö sitä? Tehdään tähän tämmönen erittäin nice house. Katsokaa. Tähän tulee oikein hieno talo. Vähän, nyt tuli vähän vino. Gamer muffeja tulee kyllä. Nyt tulee kyllä niin paljon pro gamer muffeja, ei mitään järkeä. Oh hell no. Kuros. Luxpixen. Why you scare me man like that? You don't have to be gay. Säikähdin nimittäin ihan törkeen ääntä, että joku tulee mun kimppuun. En tiedä miten tää summoninki tässä toimii. Eikö se kyllä niin paljon kiinnostakaan. Tehdään muuta koivulattia, kun koivu on niin nättiä tavaraa. Tää on semmonen asia, missä kaikki voidaan olla samaa mieltä. Kaadetaan tää koivu tästä, kun tää on tämmönen koivu vaan. Toivottavasti se ei nyt kaatuu mihinkään väärään suuntaan, se olisi hauskaa. Juuri sinne, minne haluttiin. No niin, näytä meille. Boom! Me saatiin koivuun.
Seuraavaksi meidän täytyy tehdä näistä lankkuja. Ja meillä meni kirves rikki. Tämähän olikin... Tää on loppuun asti suunniteltu, koska me ei voida käyttää ilmeisesti tätä vielä, vai voidaanko? Ei pystytä. Meillä puuttuu Catheringistä just se taso, että me saatais... Reilusti yli. Tässä on selvästikin tää puun saaminen tää. Tästä täytyy oikeesti kaataa näitä puita, että tässä on tarpeeksi tavaraa. Tää ilmeisesti riittää kyllä nyt meille, että me saadaan se meidän lattia. Siis me tarvitaan kiveä ja muuta semmoista. Seiniin. Kyllä. Ei muuta kuin voi olla ylpeä vaan. Ei voi olla kuide. Nyt me tarvitaan sitten sitä kiveä. Mut kiveähän on helppo saada. No niin onkin. Mennään tänne. Täällä on kiveä. Katsokaa tää synkkää mestaa. Kyppeliriitä. Lakaa muuten ihan mukavasti. Täällä on selvästikin luolastossa. Itse kun mä en osaa hypätä. Hyppää! Tää on selvästikin synkkä ja vaarallinen paikka, mihin me ei kuuluta, joten täältä me hankitaan kiveä vähän. Tästä... Hiiltä. Tätä me tarvitaan. Tästä saa myös tasoja, että me saadaan... Kyllä tiettä. Rauta on tärkeä tavara. Tällä me saadaan varusteita ja... Vaikka mitä. Oh jee, tää on kyllä pimeä. Tää on hemmetti, tää on pimeä. Mun pitäis mun mielestä pystyä saamaan tää mun toiseen. Tää on umpikuja, mut laitetaan pari soehtua, että tota... Ei möröt spahnaa ihan heti tähän. Tää on kans umpikuja. Se ei haittaa. Tää tulee turvallisemmaks vaan koko ajan tää luolasta. Et sä nyt mulle voi olla vihainen, kun me oltiin kavereita. Mä vahingossa löysin. Onneksi täällä on mun forever friend, nymfi. Mä tiedän, että sä oot mun ainut kaveri. Skrillex! Se tuli ihan yllätyksenä. En mä tiedä, että kalat on näin vaarallisia elukoita. Tässä pelissä tää talon rakentaminen on sit oikeesti työmaa. Enkä huijaa. Nyt nukuta ja sittenhän se talo valmiiks. Tää 8. Yleisesti useampi näistä varusteista näköjään vaatii sen 8 taso. Defense on 8, me voidaan käydä. Hyökkäykseen täytyis kyllä laittaa. Sitten meidän täytyisi laittaa... Enpä tiiä. Catherine. Lakkarin masään, mä en tiedä. Me pystytään käyttää, hei, kivi. Tätä hakukkaa. Tää on aika hyvä, hei. Jos vertaa tohon metalliseen, koska meillä on maininkin, hei, 8 jätköt, mitä heille. Huh? Koira. Instakill. Oh, toinen koira. Meillä on koiri. Meillä on nyt rokeja ja taas niin paljon kuin lupoa. Tehdään paperia sitten ihan kunnolla tästä. Kyllä. Olen pro. Tästähän me ollaan, hei. 3. Meillä on paperia nyt tossa, mutta siitä ei tuu mitään. Täytyykö mun käyttää? Joo.
Firfoodilla ei pysty nytten tekemään sitä, harmi. Laitetaanpa nyt valaistusta tänne, ettei käy huonosti. Missään nimessä. Tohon tulee yksi. Jee! Ilmeisesti pystytään nää sytyttämään näin. Kyllä. Huissa! Tapa se! Kuros! Tuli, mua niinku jalkakarvat nous. Kiva. Tässä pelissä niinku ei kannata hakkaa mitään blokkia, jos ei halua kuolla. Pidättekö mun viikinkimökistä? Oi vitsi, on hienon näköinen viikinkimökki. Tää on kyllä nyt vaan... Mä teen tästä hienon, uskokaa mua. Se vaan vaatii sitä aikaa ja rakkautta, ymmärtäkää. Huonosti voi käydä helposti, sen takia se on tärkeä. Meillä ei selvästikään kiviriitä ollekaan. Tosta noin palasia. Jee boe. Olen meillä nyt meillä on kaksi blokkia. Siirretään tää sänky hei nopee, tiettäkö? Näin. Nyt viedään säkki ennen kuin me kuollaan. Oh yeah. Meidän kaunis talo. Tähän tulee nuotio. Trust me boys. Nyt kerran kun mä sit tulin tänne, niin... Kai meidän täytyy ottaa nää mukaan, nää kaikki herkut täältä, mitä täältä ne löytyy. Täällä on siis kiveä ja... Tätä ihan kaikkea parasta tavaraa, mitä pelissä nuo onkaan, kuten... Koblestone, tää on ihan parasta, jee, ihan parasta. Mitä? Hei, what is going on here? Jotenkin musta tuntuu, että täällä on nyt näitä kaloja jotenkin innostunut. Tulee rantoihin. Päätti, I don't know. Meikäläinen hakkas nyt ihan hirveästi kiveä sieltä toiselta puolelta tätä mestaa ja... Kiinni se oli, hehehe. Noin, tuli vähän arkkutillaa. Laitetaan tänne nyt taas näitä, mitä me ei kanneta. Tää on huono pitää kyllä aukealla tätä arkkua, kun joku lohikäärme kohta vetää niinku... Ja sit mä oon niinku täällä, että... Mä menen nyt tekemään sen nuotiomestan tonne mökin sisälle. Tähän näin. Mietin sitä, että pitäisikö tehdä tämmönen kivistä. Näin, ja sit tohon tulee jo nuotio. Laitetaan siihen tämmönen kivi alle. No, tohon nuotio. Katsotaan taas campfire. Camp. Me tehdään tämmönen campfire. Mikä vaatii kiveen ja puuta. Tietysti mä oon ihan ultra. Missä mun nuolet tänne? Päkkiä ne nuolet tänne. Mä oon ihan ultra-instinksessä, mä pystyn heti aistimaan. Mitä? Niitä on pieni kappale. Se kasvaa äsken, mitä? Se turpoo. Mä syön kaikki möröt. Mulle ei avuta päätä jätkät, ymmärtäkää. Tehdään sitä lisää kiveä, 15. Meillä on nyt stäkki kiveä. Mun on sanottava, että se on oikeesti iso saavutus tässä pelissä. Koska se kiven saaminen on oikeasti vaikea, ellei hakkaa sitä koplestone. Mä äsken nää kivet hakkasin sieltä leirialueelta, se oli ihan hirveä työmaa kyllä. Kai se täytyy sitten tähän laittaa kiviseinät kanssa. Meillä ei oikeasti riitä puu nyt mihinkään. Tehdään tämmönen arkku, mikä on... Mikä on ihmearkku. Jaha, tarvii tähän vieläkin lisää. Tää on ihan hirveä työmaa tän puunkaa. Tehdään kaikesta sitten.
Meron mökki me alkaa olemaan erittäin valmis. Tää on erittäin hieno. Hello. Mitäköhän kakkaa tuohon näyttöön tulee? Tää oikeesti näyttää, kun tois muomassa näytössä toi kakka jälki, mikä tuohon ilmestyi. Ai vitsi, kyllä on hieno talo. Nyt on hieno talo. Ai vitsi. Oh yeah, tää on tämmönen viikinkin mökki, tiedättekö? Tää on ihan mahtava. Invalidivalue. Nice. Syödään vähän lammasta. Tänä aamuna syödään rapua, pojat. Mä näytän teille, mä löydän mun nuolikätkö. Tuosta voisi laittaa sohja. Hello, Mr. Grab. Raakaa kalaa. Enkä mä saanut ravun jalkaa. Se nyt vähän harmittaa. Tää on muuten aika aitoa, nää juoksee. Hui! Alfa-rapu! Ei, mikä sä oot? Mä täytyy tehdä oikeesti joku juttu. Se tappoo koira. Tänä näin. Omae wa muu shindeiru. Nani? Mua takumi de kizemu! A few moments later. Taskete! Watashi ga kita! What the hell? Mä en selvästikään oo tervetullut tälle alueelle. I am the king. Fear me, mortal. Tossa on meidän toinen koira. Se oli syönyt meidän koira. Ei ollut vertti sacrifice. Taas satutin itteeni. Mä oon vähän tiettäkö jälkeen jäänyt, mä aina satutan itteeni. Oh yeah, mennään sisälle. Tää on niin hardcore selviytyminen, me joudutaan syömään se susi. Nyt kun olis vielä nymfi. Pakko myöntää, kyllä on, nyt on korikas talo. Me tehtiin talo. Mä en tehnyt kattoa tai mun piti tehdä toinen kerros aika, mut ei me tehtykään turvallisuussyistä. Varmaan huomasitte, että tää on aika vaarallinen peli. Tai aika moni sen on tajunnut jo tässä. Mutta kumminkin, tai en mä nyt tiedä, en mä vitti sano kumminkin koko ajan. Kum, juu. Tulkaa katsomaan seuraava osa, mikä tulee. En tiedä milloin, mutta se tulee kumminkin. Ja siinä osassa. Me level upottaa niin kova, kukaan ei pärjää meille enää. Me rakennetaan semmoinen asia, että me tuotaan kaikki. Mun nimi on Rittel. Mut mua kutsutaan Kessuks. Enkä tiedä mistä se tulee. Ja mä teen pelivideoja. Ja että onko me hyvä vai sitten pelaamaan. Ihan varmasti. Varmasti te. Mutta jos kiinnostuit, tule toki seuraamaan. Enkä näisi. Se Minecraft, vaikka se onkin välillä vähän semmoinen, on se hyvä. Mun äiti osti mulle Facebookin pelejä, kun mä oon tavallaan tiennyt itse, kova pelaaminen lähti. Että nykyään, mikä on tullut, niin myös pelin ikärajoitukset on tippunut. No tuo on niinku tälleen nää vastaan toisiaan. Tokaa se Minecraft, vaikka se onkin välillä vähän semmoinen, on se hyvä. Tule toki seuraamaan teikäläisen.